Yeah. Pari sanaa rakkaudesta. Okei. Kuunnelkaa ihmeessä. Ja en näe eteenpäin, silmät kosteena. Mä haluun koskettaa sua vielä kerran, ennen kuin lähden. Tuntuu pahalta ajatella, etten ehkä näe sua huomenna. Tää aika sun kanssa, en tuu koskaan unohtamaan sua, enkä hetkeikään seurassas. Ehkä aurinko paistaa vielä joskus, ehkä vielä joskus mun annetaan nähdä sut. Eka kerta kun tavattiin mä muistan sen, mielelläni mielessäni palan eilisen. Kaikki ne sanat, kaikki ne lupaukset, kaikki teot, kaikki pienet salaisuudet. Mä muistan vielä jokaisen hetken, mä tarvin sua jokaisen hetken. Sä täytät mun sydämen, annat mulle aihetta hymyillä, oot täydellinen ihminen. Täydellinen ihminen, en osaa sanoa enää paremmin.